Hellurei. Oho, täällä on kirkas keli. Se olisi lauantai aamu, en tiedä monesko päivä. 13, oisko. Niin aika ruveta laittaa Kauhavan kisoihin auto kasaahan. Laatikko saapui eilen illalla, niin ruvetaanpa kahtoo ja läpsyttelee vehkeet ja minttiin. Siinäpä olisi tuotteet, mitä pitäisi olla paikalle, niin pääsis tekemään dynoosa. Ja vetaarit ja suojaputket laittaa tuohon laatikkoon ensin paikalle, niin on vähän helpompi sitten, ei tarvitse tuolla autolla laittaa vetaareita paikalle. Ja moottorista ei puutu kuin kaasutin ruuata kiinni, niin sitten kai se on muuta kuin pari johtua ja napista käyntiin. Mut joo, laitetaanpa siihen vetaari paikalle, niin jos ei joku tiedä vielä, no kaikkia sen tietää. No ei ehkä kaikki, mutta moni. Niin. Siinä on nämä, miksi näitä nyt sanois, irtohilipat. Niin. Nehän tulee tuonne paikalle. Niin nää saa parhaiten pysyä, kun laittaa vaseliinillä ne tuonne, niin saa sitten työntää tuo vetarireikää. Se on kyllä aika huonokuntoisia näitä. Näitä vois kahtoa muutama vähän paremman, jos on jäänyt johonkin. Toki häjäsähän sitä ajettu ilmankin tämmösiä, mutta ne... Mut ei siinä, laitetaan roina paikalle ja koitetaan päästä tänään penkkiinkin vielä. No eihän sitä kovin huikeaa penkkimateriaalia penkistä tullut, mutta... No niin, viiatikas penkissä, niin otetaanpa vetoa. Tuossa on kuva penkkilapusta. No, kyllä se varmasti tosi hyvä kyläkisoihin jo ois. Tai kohtuullinen. Mutta se nyt ei piisaa. On tuossa ollut testisarjat, että olisi testannut, mutta ei passannut sille päinkään paikalle, niin muokataan tätä alkuperäistä sarjaa, niin lyhennetään sitä ja sitten muutetaan vähän loppuputkia. Niin, tänään on sunnuntai. Huomenna on maanantai, niin mennään huomenna käymään sitten Nykäseen ja katsotaan vaikuttaako pakosarjan muokkaus mihinkään. Tuskin ainakaan negatiiviseen suuntaan, en näin pitkiä sarjoja ole käytetty joskus 80-luvulla. Ehkä jopa 90-luvullakin vähän se. Tai lyhennetään sitä sen verran, kun tuosta pystyy ja muutetaan tuota supistusta vähän sen, niin ehkä siitä tulee hyvää tästä ei. Mutta
kokeillaan sen verran. No niin. No se olisi sarjamuutokset tehty. Elikkä sieltä lyhennettiin pakosarjaa alkupäästä, otettiin semmonen 10 senttiä pois. Niin saa se vähän laskea eteenpäin alas. Pitäisi olla muutenkin vielä paljon lyhyempi pakosarja, mutta sitä nyt ei tää hätää oo. Ja sitten sehän muutettiin kammiokotakin silloin aikaisemmin jo. Ja loppuputki aika lyhyt ja kartio vaimen, niin laitetaanpa teille vilautus teholapusta, mitä siihen tuli ja millä kisoihin mennään. Ja kuten näkyy, viritys onnistui jollakin tavalla, kun teho kasvoikin. 5 heppaa. Ehkä oisko noin tunnin työllä. Niin se on aika hyvä. Pitäis kyllä kyläkisoihin olla jollakin tasolla riittävä. Mut sitten saa vielä muuta hommaa tässä korissa, eli kuten näkyy, perusviiatti, etujousi, suora. Niinkä näissä aina. Kuskin puolella on vähän kaarta vielä jäljellä, mutta taianpa painaa vaan rässillä tuohon vähän muotoa. Sitten siihen pitää laittaa tämä, koska mä en tiedä mikä näissä viiateissa on, kun näissä on aina tuommoinen, tai aika monesti ollut tämmönen osto-autoissa. Täällähän on kuplan oma tuo systeemi. En tiedä saako näkyy, mutta hän joustaa aivan hulluna, kun se ei oo jumissa. Ei hyvä, ainakaan mun mielestä. Mut joo. Fiksaillaan nuo kuntoon ja katsotaan pohjanlyönnit ja nuo kohilleen ja kylläpä se sitten pitäisi olla kisaminttunen niin sanotusti, muuta kuin lähtee laskee. Tietenkin joku komia myyntimaali päälle. Tai no, olisiko tämä katsojien mielestä hieno, jos tätä ei vaan maalaisi ollenkaan. Oikois lommat ja tarroja täyteen. En tiedä. Mitä ootte mieltä? Maalataanko? Vai haluaako mahdollinen uusi omistaja maalata? Mut joo. Eipä siinä tälle juhannuskisoihin valmistautumisvideolle sen enempi. Tekään pistetty tämä purkista ulos ja saatta ihmetellä taas Jonnin joutavaa höpiin. Se on moro.